Kala tuli. Mä en ollut yksin, saatana. Parhaimmat saatiin. Mä varmaan voisin on vittu toiset puolit koko ajan. Kurva, teini vittu kaljupää! Mä en ollut vittu yksin. Etkö sä vittu ollut yksin? Ylvi helvetti. Mut sä oot tätä kaljussa, kun olet vankilassa. Täällä on pieni rähinnä täällä. Sen takia kun mun rostos sanoo. Erittäin pieni. Täällä on äänite käynyt. Mitä vittu sä tehnyt sulle? Potkinut mun kylki. Mä en tiedä, kun ne murtunut, koska mä oon kännissä. Ja ne on potkinut mun päähän. No vittu jos sen sun ihan vitusti, jos se rauhoittaa. Mene Wikipedia luemmiksi käytään kouluun ja panu vittumaan olemaan. Toi oli muuten aika ounaus. Nyt saatiin ounaus. Vittu mä nauran itekin. Saadaan paljon sääkin lakki vittu. Ai nyt saadaan se jänisouva vittu matkaa nyt. Siitä lähtee jänisouva, kun ei saa olla huomiseksi. Mä en ole toisella paikalla. Mä en oo yhtään selviä satana. Mä oon yhtään samassa kunnossa kuin sä. Vaikka sä vittu oot mennyt lyömään potkimaan. Niin, ehkä siinä on toinenkin osapuoli. Matti, jätä nyt seuraava. Mä näen tonne. Mä veikkaan, että tässä menee se 2 tuntia vielä niinku leppa. Leppa teatteri jatkuu. Matti, nyt lähettiin. Matti, leppa pyörii, nyt lähtettiin. Tämmönen leppa. Voi vittu kiinnostaa. Tämmönen leppa on vittu tyhmää. Mihin sä menit potkimaan? Ja mistä on Matti Kettu? Mutta on uudestaan. Mä pelastan, mun suojakin kohteen. Mun suojakin teppaan. Älä vittu lyö, älä Täällä on leppa mennä. Okei. Kuvauksen nyt pois. Joo. Mä voitin